Mika Malinen, Ilves jalkapallo treenaa jo Kaupissa tänään Ajunnea vastaan. Matsi, harjoitusmatsi. Mikä tämän ottelun tarkoitus on? Tämä tarkoitus on se, että laitetaan pikkuhiljaa tulevaa kautta käyntiin ja annetaan mahdollisuus meidän niin kuin viime vuoden näille A-nuorille testata ja katsotaan niitä, ketkä on halukkaita ja ketkä on kyvykkäitä tulla mukaan meidän touhuihin. Minkälainen ryhmä kasassa tällä hetkellä? Tällä hetkellä on niin kuin, runko rupeaa olemaan, neuvotteluja käydään ja haastajia haetaan. Et tietyllä tavalla rakennusvaiheessa ja tänä vuonna ollaan selkeästi lähdetty niin kuin rauhallisemmin kokoamaan porukkaa verrattuna viime vuoteen. Ilmeisesti edustusrinkiin nostetaan Ilveksen A-junnuista pelaajia. Tämä ottelu varmaan toimii hyvin A-junnujen skouttaamisena. Joo, pitää paikkansa. Me ollaan seurattu näitä poikia jo koko ajan viime kaudellakin. Pojat on tehnyt yllättävän hyvää työtä, siellä on halukkuutta jatkaa. Nyt tarjotaan niin kuin mahdollisuutta, mikä niin kuin tietyllä tavalla meidän seuran tarkoituskin on, että annetaan mahdollisuus omille juniorille tulla tähän mukaan. Kiitos Mika. Kiitos. Taas.